Mä olin vaan sulle käyn kattomassa. What? Mitä siinä on? Saakeli. Mistä tosta album wait shittiin? What is this? What the fuck? Sähköpumpa. Oh shit. Holy fuck. Toi ei kuulosta mitenkään mukavalta. Mulla on sellainen fiilis, että me päästään vielä juoksemaan pumpien kanssa hetki. Tuolta päähtyi jotain komentää. Aha, no se aukesi selvä. Jotain tapahtui. Fuck off, bitch. Aloitus tää ei varmaan. Seurataan pikkuhaamuja, jee! Mukava päivä tänään. Pitkä tunneli, kohta päättyy tää. No melkeinpä säikähin tota oven avausta. Oh shit. Tää näyttää tärkeältä paikalta. Tuolla se. Kuole! Kiitos. Wow, ei lähelläkään. Okay. Stage 1 complete. Proceed to next level. Tänne? Kyllä näköjään. Mandus descending amongst the spirits. Blood, Mandus. We are steeped in blood, you and I. You wear like a mask. And we bear the future loose from the ribcage of the present. We will save them. We will save them all. Fucking twat. Katsottiin muuten tässä, mikä ilta se oli? Lauantai, sunnuntai. Vähän aikaa sitten, mä en tiedä milloin mä nää videot huppaa, mutta katsottiin vähän aikaa sitten silti elokuva tuolla Mikko-miehellä ja minä Folekuu ja Mikko-mies. Silti kotoppaa. Okei, se on siinä. Elikkä katsottiin leffa nimeltä World's End ja oli loistavaa. Jos te ette kattonut Son of the Deadin, niin se on samoilta tekijöiltä kolmasosasta komediatrilogiaa, Cornetto-trilogiaa ja se oli helvetin hyvä. Kannattaa katsoa. Kuulen sähköä. Nalle. Lappu. Memories, they surface like a bloated bodies rising to the scum of the Thames. I look at them, covered in blood of their dead mother. Little piglets squalling in their swaddling, and my heart at once filled with great love and consuming hate I could never have imagined. At that point did my soul split, creating him. Was this egg of my soul the moment the great clock began to tick? Is only the only path to redemption to join us together again, to make myself whole, to close the great circle and take that madman into my heart once more, and forgive him and myself as well. Jaa, en tiiä. Nalle lähtee vittuun. Hei hei Nalle. Hei. Nalle. Nalle. Mä tänään aloitin kuvaamaan, mä en olettanut, että mä päästäis tänne pitkälle, nyt mä vaan haluan jatkaa. Mä ootin, että mä kuvasin jonkun aikaa, sitten lopettaisin, mutta fuck it. Musta tuntuu, mä olen niin lopussa, niin mä haluan vetää tän putkeen loppuun. Skeris. Se meni kiinni. Mitäs tämä huutaa? Mandus is alone. No shit. Me ollaan vähän pitkään oltu. I search for instruction, for advice, for help in my goals, but in return the system mocks me. Simpleton, it says. You must find your own answers now. Kumpi suunta tää näyttää ihan sopivalta suunnalta. Se ei ole sopiva suunta, se ei ole sopiva suunta, se ei ole sopiva suunta. Mä en voi juosta täällä. Mandus, put aside your misguided crusade. Let me save them. You may hate me, Mandus, but I have seen the future, your 20th century, and let me tell you this, a far greater slaughter awaits you there. I seek to save the world by blood now, before millions fall beneath history, pushed under by blade, bullet and gas. Maailmansota. What the fuck? Se oli uutta. Tietyllä... Ei taas. What is this? Oh shit. What the fuck? Okay, so. Ei taas. Mitäs superpossu enää on? Apua, mitä tapahtuu? Okei, mä kuolin. Sitten tapahtuu. Kaikki on vilkkuja, epilepsia kohtaus ja kaikki. Okei, me jatketaan tällaisesta paikasta kuin alku. Oletteko kuullut? Vetääks tää taas se uusista? Vetää. Shit. Oh fuck! Wrong way! Shit! Mitä helvettiä nyt taas? Okei. Mennäs tänne. Noin. What? Pistää musiikki soimaan. Mut mistä? Mistä mä tuhoan sen? What do I do? Miten sä pääsen pois? Sanon sen alas. Onks tämä se? Oh. Shit. God help me. I am lost in the giant maple soap. Siellä on joku sydän. Miksi musta tuntuu, että se olisi ollut Manduksen sydän? Enoch, Edwin, Oswald and I. Eiks Enoch ja Edwin ollut ne ne kaksoset? Jotain muistikuvaa mulla oli. Sellaista, että ne ois... Kuka vittu on Oswald? Näin siitä lähti. What? Kuka vittu tuolla? Nyt se näyttää aika vitu deadiltä. On tässä nyt. Miks mä vaan... Mitä mun täältä tehdä? Ahaa, toinen suunta. Dö. Tuntuu, että nyt jos me tapetaan niin tai Mandus tappaa itsensä, niin samalla tuhotaan, koska jos niillä on sama sielu. Se pystyy pysäyttämään tämän kaiken vaan sellainen, että se tuhoaa itsensä. Kumpa pian niistä hyvää huolta sitten. Kiitos. Mandus Processor Company. Holy fuck. Tossa oli lapset. Perkele. Mitä vaan kuuluu, niin tämän pelin olettavas loppua, mutta se ei loppunutkaan vielä siihen, joten en ole ihan varma, onko se siinä vielä. At the end, when we were cold as the stone, we had hewn his body from. When the lights were nearly all extinguished, we heard in the silent distance the man pig singing to one another. Then, as the last lights were gone, and we lay together in deep, they drifted away, and all was silent. Such a silence I had never known. And as the dust settled on my open eye, and we lay together embraced forever, I heard, miles above us, the sounds of the city turning over in its sleep. The church bell ringing out, and in that moment, the new century was born. What? Sure. Okei, mä en ole vieläkään varma oliks se siinä, mutta jos oli, niin kiitos helvetin paljon kaikille, jotka jakso tän kattoo mun, tai olla mun mukana tän pelin kanssa. Ja tajusin tossa lopussa just äsken sen kanssa, että miksi ne lapset veti sen sydämen niinku sisältä irti, koska se lopussa näkyy, että niinku siinä lopussakin Mandus varmaan ite, niinku se kone otti sen sydämen irti. Niin se on repinyt se masinan niitten kahden lapsenkin sydämet, sen takia sinne varmaan repistä niissä hallusinaatioissa tai niitten haamut veti sellainen. Jees. Ei ollut niin pelottava kuin ykkönen. Tämäkin on kuullut. Juoni, no ja miten tässä sanois. Mut tässä oli vähän samanlainen idea kuin sen ykkösestä, että tää päähenkilö on tehnytkin jotain, mitä se on sitten unohtanut ja sitten haluu purkaa sen koko jutun. Juoni on aika sama tyylinen kuin siinä aikaisemmassa. Täällä on suomalainen nimi, Tapio Liukkonen. Jee. Yeah. Niin. Mut mä en ole varma, onko tää ohi vielä, koska mitä mä oon kuullut. Folekuu ja Mikko-mies molemmat sano. Se luuli, että ne loppu, mutta se ei loppunut. Katsotaan mitä tapahtuu loppujen jälkeen. Tosiaan kiitos vielä kaikille, jotka seurasi tän sarjan mun kanavalla. Veikkaan, että ootte kattonut tai pelannut ite jostain, niinku pelannut ite tai kattonut jonkun muun Valkruun, en tiedä, Mikko-mies on toinen. Mutta jees, arvostan todellakin sitä, että jaksoitte olla tai pysyä mukana. Mäkin nyt on tyytyväinen, että sain tän läpi ja pääsen aloittamaan muita projekteja, Far Cry 3 ja Pokemon, mutta veikkaat Far Cry 3, en tiedä. Mutta tosiaan se Pokemon-äänestys loppuu heti kun tämä episode, mitä te just katsotte, se on nyt loppunut siis, kun te katsotte tätä näin. Koska tää on tubessa tää video silloin, jee! Mutta niin, mä en tällä hetkellä tiedä mikä sen on voittanut, mutta Platinum johti aika kovaa sillä kun viimeksi katoin. Mutta jes, tosiaan toi Chinese Room, ne on muistaakseni ne on tää Dear Esterin tekijöitä, ne on tehnyt sellaisia pelejä, mitkä on oikeastaan sellaista, missä ei tapahdu mitään, se on vaan sellainen grafiikka, että sä vaan kävelet ja se on sellaista. Ja ne on ollut tekemässä tätä peliä ja sen huomasi todellakin, tässä ei niin paljon actionia kuin aikaisemmin. Tää oli vähän sellaista, että sä kävelit jotain, saattoi tapahtua, kuului jotain ääniä, vähän näkyy jotain juttuja, mutta niin, sellaista. The party that leans upon the workers but serves Brugger Religion in the period of greatest sharpening of the glass circle cannot but sense the smells of after from waiting grave. Leon Trotsky. Okay. The end. Onks tää sitten loppu? Sonni, kiitos paljon. Katsotaan nyt mitä tapahtuu. The end. Tässä ei tapahdu mitään. Okei, okay, loading. Mitä tapahtuu kun painetaan continue? Katsotaan. Katsotaan vielä äkässä. Jos me jatketaan jostain mitä me ollaan tehty jo, niin siinä tapauksessa se oli siinä. Jos taas tapahtuu jotain uutta. En tiedä, katsotaan. On tää. Okei. Okay. Me ollaan taas täällä. Jos tässä tulee ne samat tekstit, mä lopetan. Katsotaan. Come on. Jaa. Joo. No se oli siinä. Hetki, mitä vittu on tehnyt se? What the fuck? Okei. Okay. Yes. Sellainen oli siis Amnesia: A Machine for Pigs, todellakin ykkönen oli ehkä vähän parempi sanoisin, mutta niin, en tiedä. Lyhyt, tää oli helvetin lyhyt. Tää oli eka Amnesia, mikä on pelannut yksin läpi ja pelannut ite. Mä oon Amnesia Dark Sentin lopun ja tälleen näin, mutta olin Folekuunnilla katsomassa kun se pelasi sen läpi. Sitten mä oon kattonut sit Walakteruun. Tää oli ihan eka kertaa, ihan eka kokemus ja pelasin yksin ekaa kertaa Amnesia, joten jees. Mutta se on nyt ohi. Päästiin taas pois kauhupeleen parista. Nyt seuraavaksi Far Cry 3 ja Pokemon joku. Ja sitten Majora's Mask. Pitää saada loppuun, sekin on aika loppusuoralla. Sitten aloitetaan Twilight Princess ja niin poispäin. Mutta ai että nyt on taas niinku yksi homma nostettu listalle, mitkä on done, joten jees. High fiveatkaa itseäni vaikka selkää, taputtakaa oikein kunnolla. Jes, me tehtiin se, mutta ei mulla muuta. Minä olin Jelpe kuten aina ja se on miau. What?